Tervetuloa uuden videon pariin. Jälleen kerran Severi. Me ollaan nyt tehty aika paljon videoita. Alrighty folks, yes. Nyt ollaan Luolavuoressa. Tää rata aukesi eilen ja Severi oli ollut tähän liekittämässä eilen. Mitä sä olit pelannut? No eilen miinus 12, mutta Jonttu Joonas Aaltopaino miinus 14. Ei se kuitenkaan ihan riitä, mutta koitetaan nyt parigolfista näin rikkoa se. Niin, pelataan parigolfi. Se on näin. Joo, alright. No otetaan tavoitteeksi. Rikotaan Jontun miinus 14. Se kyllä pitäisi onnistua. Pitäisi onnistua, mutta ei se niinku ilmatteeksi tule. Ei todellakaan. Se on jopa niinku järjetön yksin. Joo, nyt täällä on tällainen leiska, että pelataan pitkiltä tiiltä, mutta lyhyet korit. Mm. Ja sitten tänne tulee tänä vuonna myös niinku pitkät korit, että pystyy pelaamaan ama- ja pro-leiskaa samaan aikaan. Joo. Sitten voidaan vähän katsoa tänään myös noita Turku Open -väyliä. Esimerkiksi tällä väylällä tulee olemaan eri tii, mitä ollaan totuttu näkemään, niin katsotaan se tuossa kohta, mutta lähdetäänkö pelaa? Mennään. Let's go. Let's get it. 180 metriä. Joo, vähän lyhyempi. Tai semmonen game plan. Äijä pistää väylälle ja sit mahaa jonkun foren pitkälle. Pöntölle. Joo. Ok. Lähdetään semmoista rakentaa. Jemi. Sulla on nyt vapaat kädet. Se on aika keskellä. Täykky. Varokaa! Mennään sun pelistä. Tuu sen verran säkin kattoo tää. Mä tuun. Turku Openin 16. Tästä tonne. Par 4 joku. Aika vähän 200 ko. Joo, tää oli vissiin just about 200. Kehno arvio, mut tota... Niin. Eiks se aika nätti? Ihan idyllinen baana joo. Kyllä tää muuttuu aika paljon tää. Niin. Niinku, sitten onko tulee vielä lehdet puihin, niin tää voi olla vähän kivan näköinen tunneli. Kyllä. On muuten kauniin näköistä. Näyttää jotenkin ihanalta tää ympäristö tässä niinku kamerassa. Kyllä tänne kannattaa niinku jopa tulla. Kyllä. Kauempaakin jopa. Ja jopa Turku Openiin. Niin, pelaamaan tai jopa katsomaan. Kyllä. Jompikumpi. Liput löydät alhaalta tosta deskistä. Voin suositella ostamista. Kyllä. Katoo. Se oli hyvä. Todella tärkeä. Se oli tärkeä meille. Pistäs pönttö. Alright. Ei sekään nyt ihan huono, mut kyllä se... Ei kyllä oo siinä... huono kyllä. Kyllä sun on varmaan lähempää, mut mä ottaisin ton Any Given Day. Oho, sori. Tähän ois kova saada pöreä, mutta ei yhtään puttilämppää, niin otetaan pari pyyhkeen kaa. Pyyhkeen pari lämppää. Ei oikeesti ihan huono idea. Noni. Siis toi on ihan hitti-innovaatio. Noin. Kamaa! Mites pyy? Iso startti! Peace! Onks taas silleen, et meikä heittää väylää ja äijä lähtee hakemaan ton korille? Joo, tehdään sellainen. Vedät sen hyssyn väylää ja mä haen vähän mittaa. Joo. En tiedä kyllä, onks siinä mitään järkeä, mutta mennään sillä. En tiedä kummin päin pitäis mennä nää jaottelu, mut mä reenaan hysseä nyt. No, ei toi niinku melkein kellekään kalpene. Ihan kohtuu. Se oli hyvä. Onks pommi touhui? En mä jaksa mitään ihan överiä lähteä vetämään. Mä vedän vähän pidemmän, mitä sä vedit. Obel. Se on kyllä itse asiassa aika pitkä. Äijä panna Turku Openin, sillä on konsanaa vähän samanlaisia. Hanna värjäämä uusi A2. Hyvä Hansuli. Se on muuten OB. Mitä? Se on OB. Menest. Mä oon aijan vähän tämmöstä niinku treeni. No varmuuden vaan kyli vaan. Joo. No se on kypässä. Kama. Vähän katsoin, että yläpanta huutaa, mut. Mä heitän nyt vaan varman korin alle, niin heitä sä holari. Joo. Alas. No joo. Kyllä me tommonen niinku hyväksytään. Aika hyvä pohja. Paineeton. Just näin, just näin. Paineeton tilanne. Onks jo päässä? Ei hitto. No aika samanlaiset. Aika samanlaiset. Oi! Äijä hallitsee tän kori. Kama, se meikä käy nyt kerran aika huonosti. Tää on meitsin kori.
No, ei kukaan tämä nyt epäonnistuneeksi voi sanoa. Aika pätänge. Nöyris jäbä. Kyllä se alkaa poika olemaan valmis. Ja huomenna köpikseen vai? Joo, huomenna aamun lähtö. Mitkä on niinku tavoitteet? Haluaisin pelata niinku hyvin. Joku kysyi multa kommenttikentässä, että veikkaas sun sijoitus, niin mä veikkasin viides. Niin, se oli Belgia Open, niin mä katoin kanssa. Aa, se oli sinne. Äijä ei hessu ollut, en mä ollut edes siellä. Aha, no mut sillä samalla veikkauksella köpikseen. No se olisiko aika bonsu. Bonsu, no kyllä siihen pystyt. No pystyt, jos tälleen kulkee, niin se on siihen. Jep, mennään jatkaa. Mennään. Kiinteä seiska on tässä. Niin Turku, tää tulee olemaan Turku Openin kakkosväylä. Ja Turku Openin kolmosväylä tulee olemaan tässä. Tää on kokonaan uusi. Tossa on tii. Tai tulee olemaan tii. Ja tuolla on toi keskellä on toi puuni. Siitä oikealle ja vähän pidemmälle vielä, niin siellä tulee olemaan kori. Toi on täykky. Se on millissä. Mitä me tässä enää heittämään? Heitätte tolle. Niin. Oltiin tosiaan Turku Openin talkoolaisten kanssa täällä talkoilemassa viime sunnuntaina. Eli edellispäivä ja ihan jäätävä määrä hommaa. Tällaisia oksakasoja löytyy ympäri rataa tällä hetkellä. Niin älkää ihmetelkö, ne on meidän jäljiltä. Ja ne tullaan täältä keräämään ja niistä tehdään haketta ja sitten levitellään niitä väylille. Ja kaikki talkoolaiset, meitä oli melkein 30, niin ne oli sellaisia, ketkä on ilmoittautunut talkoille Turku Openiin. Ja talkoolaisia edelleen otetaan vastaan. Mä laitan sen linkin, mistä pääsee ilmoittautumaan, niin tonne videon kuvaukseen. Jos kiinnostaa tulla talkoille Turku Openiin, niin tervetuloa kaikille. Pari väylää menty ilman kameraa, mutta tästä tulee meidän 9. pöydi putkeen. Vai tuleeko? Tulee. Oi. Hyvä säveri. Miten meillä on mennyt? No, perfekti. Perfekti. Onko se hyvä? No ei se huono. Ei. Tuolta välistä näkyy vähän kori kaikille yleisölle. Joo. Nyt siirrytään tänne. Nyt se tiedätte, missä se on. Toi on täykky. Jep, menee. Nyt meillä on vähän hommia siellä. Severi, kiitos. Mites putin taso? Severi on kyllä tikkukaramellis nyt. Hyvä sä. No joo. Onko se tarpeeksi pitkä? En mä tiedä, mutta sanoin, että 6 metrin säteellä. Hyvä. No aika samanlainen kuin eilen, ei toi nyt niinku valehtelee. Huippuheitto, Severi. Ihan täydellinen. Tsemppii köpikseen. Thanks. Ei, se olisi ollut houli. 3 kertaa. Jep, jep. Nyt äijä rakentaa kyllä pohjaa. Jep. Hyvä kyllä, oli, kyllä haku. Kokeiluksi lasketa. Hyvä. Jos mä muistaisin yhden asian putissa aina, niin mä olisin hyvä puttaa. Mut kun mä en ikinä, tai aina... Unohdatko se aina? Mä unohdan se asiaa. Mikä se asia on? Se on vaan se, että kaikki liike tapahtuis niinku, sit kun mä oon putannutkin, niin, saa... niin mun käsi olisi tässä edelleen. Mäkin mietin tota joskus aika paljon, mutta en mä sitä nykyään kyllä toteuta niinku mitenkään. Niin, meillä on... 3 väylää. 3 väylää, niin mutta meillä on 17 vielä, sehän on HC. Me ollaan 15 väylää ja 15 alle. Nonni. Väylä 16. Severi Savipallo. Heitin muuten silloin Winter Open, kun olit kattoon, niin joo, joka on tonne. Severi, nyt sä jätit meikälle muuten hommi. Yes. Siis... Meikä on aika niinku jäätävä, mutta oli oikein aika jäätävä. Oli se, mutta vähän inhottavasti jäi puskan juureen. No, oli kyllä nyt vittu. Ei! Ai ai. Voi ei. Onko me liikillä saumaa? Ei meillä oikein oo. No mutta yritetään houlia vika.
Se on todennäköistä. Joo, väällä 17, toka vika. Mä heitin tähän sunnuntai ihan jäätävän avauksen, niin mä heitän nyt samanlaisen. F-femma. Nyt niin kuin hyvä pohja, niin mä voin yrittää jotain taikatemppua, minkä voi pelastaa meidän laivan uppoamasta. Joo. Läpi. Obe. Tämä menis niinku autti. Ei toi nyt toki huonoa, jos siitä lähdetään. Toki huonoa. Ihan maksimiseveri. Hieno homma. Tosi hieno. No, voisko alas tulla? Säkki. Hyvä oli. Äijä lähti kiinteällä korilla. Näköjään. Voi severi. Toi ei ollut mitään joka pojan settiä, katso. Ei todellakaan, toi oli aika gangsta shittia jopa. Se on nyt liekeissä, ei sillä voi mitään. Täältä näyttää hyvä yleisö, kun joku on liekeissä. Flow-tilassa. Zonessa. Niin. Katsos tämä, kaikki onnistuu niinku. Viimeinen väylä. Otetaan tää pois alta. 16 alle ollaan. Et jos halutaan maksimiin, niin sit se on holy hommi. Mä laitan nyt pomminfarman foreen tonne, niin heitä pönttö. Joo. Mä kuvaan nyt vähän niinku täällä drone-kuvakulmasta. Okei. Okay. Näkyy varmaan hyvin greenille. Joo, niin näkyy. Ui, nyt on kyllä saakeli löysä. Siis kyllä se jaksaa, mut... Se OB. Eiks toi OB? En tiedä. Pitäisikö se niinku tietää? Ei se... Tai siis mitä? Ei, mä laitan sinne vaan nyyppätyylillä. Toi. Otetaan niinku varma. Mä en usko kyllä, että toi on Ines. Joo. Toi on siinä toki aina se chanssi, mut... Nyt on todennäköisyydet kyllä sitä vastaan. Sanoin, että ihan 80-20 hommia tuo autis. Miten sitä drone-kuvakulma toimittelee? Näkyy nyt mitään. En tiedä, riippuu kipeistä. Minun puolella kori se niin kuin meni. Häh? Oikealle puolelle? Meikä se oli kyllä Ines, mut... Ai oli Inessä. Juu, äijä laittoi femmaa. Tuosta nyt pönttöröösää ja Minttu 17. Älä heitä vielä, mä en kuvaa vielä. Ah. Nyt mä kuvaan. Noniin. No miten meillä meni? 17 alle. Aika stokki vai? No, oli nyt vähän niinku easy leiska, ettei ollut mikään super vaikea, mutta kyllä se hyvin meni. Siis kyllä täällä niinku pari golfit olisi voittanut. Ois, Severillä siis erityisesti meni hyvin. Itse oli vähän niin ja näin. Vähän ruosteessa, mutta Severi oli jiirosessa. Paraneekin olla. Kyllä. Näin vaan se terassi valmistui. Se on ollut aika pitkä projekti. Varmaan pari vuotta tätä on pyöritelty enemmän tai vähemmän, tätä on korjattu jossain vaiheessa, yritetty selviä sillä, mutta ei, kyllä se piti uudestaan vetää ja tää tuli valmiiksi viime viikolla, jätkät aloitti tän homman maanantaina ja perjantaina se oli jo valmis, ottaen huomioon, että siinä oli torstai, vapaapäivä vapun takia ja on kyllä todella tyytyväinen työn jälkeen ja työn vauhtiin ja kaikkeen siihen, miten asiat ylipäätään hoitu. Tää on ruskeaa painekyllästettyä lautaa. Valoina tässä on muutama Garden Lightsin tämmönen pylväs tai kolme kappaletta. Ja sitten täällä ulkoreunalla kiertää 9 kappaletta tämmösiä upotettuja Garden Lightsin upotettuja valoja. Kaikki terassin sähkötyöt teki Jameka Oy, joka on itse asiassa liittoislainen firma, eli meikäläisen kotihuudeilta. Ja firman omistaa mun vanhan luokkakaverin perhe, joten tekijäporukka oli myöskin tuttua. Ja hommat hoitui just niin kuin kuuluukin. Aina kommunikoinnista siihen itse työn tekoon. Jameka Oy tekee kaiken näköisiä sähkötöitä, mutta asentaa muun muassa myös ilmalämpöpumppuja. Jos tarvitset sähkäriä, aurinkokennoasennuksia tai niitä ilmalämpöpumppuasennuksia, niin käykää tsekkaa jameka.fi. Ja mä jatkan vähän tämän terassin esittelyä, vaikka tässä ei kyllä ole mitenkään hirveän paljon mitään esiteltävää. Tää on 7,5 × 9 metriä, mutta täällä on pari askelmaa ja täällä on vielä pikkusen terassijätettä, mutta mä ajattelin niistä duunaa jotain vielä. Mut se tuli valmiiksi ja hyvä niin, kiitos kun olitte matkassa mukana. Viime viikolla oli se video, jossa mä pelasin osittain kiessini sillä Handpicked by Seppo Paju -boksilla. Ja mun oli tarkoitus arpoa se, mut mä unohdin edellisellä videolla,
niin arvotaan se nyt. Kommentoi alas, että mikä tulee olemaan seuraava rata, missä sä pelaat, niin mä arvon sen boksin kaikkien kommentoineiden ja tykänneiden ja tilanneiden kesken. Eli tilaa, tykkää, kommentoi, nähdään taas. Peace!